Tervetuloa kuuntelemaan Builder Talk podcastia, jonka tarjoaa rakennusalan ohjelmistoyritys Builderhead. Tänään meillä on vieraana Lehdon toimitusjohtaja Juuso Hietanen ja me keskustellaan tulevaisuuden rakentamisesta. Lämpimästi tervetuloa Juuso. Kiitos. Kiitos, että saan osallistua. Ja itse asiassa tervetuloa Olemme myös itsemme kokeneet tervetulleeksi, kun päästiin tänne teidän studiolle Kyllä. nauhoittamaan podcastia. Voitko kertoa alkuun tähän vähän lyhyesti itsestäsi? Juuso Hietanen, nuori jätkä, 45 vuotta, eli sama sukupolvea. Ollaan Jari tässä näin. haastelijoiden kanssa. Pitkä ura takana jo rakennusalalla ja kiinteistökehityksessä. Ollut myös ulkomailla, aloittanut NCC-le Baltian asunto-toimintaa sitten Venäjällä. Siellä tuli asuttua 10 vuotta vedettyä, noin 13 vuotta yhteisestä hommaa. Ja sitten Suomessa tuli vedettyä. Ennen kaikkea asuntopuolta tuli vedettyä jo kauan, kunnes sitten vuosi sitten pääsin, päädyin Lehdolle. Pääsin ennen kaikkea Lehdolle toimitusjohtajaksi. No, tartutaan kiinni heti tähän Lehtoon. Minkälainen firma Lehto on? Lehto on rohkea, innovatiivinen firma, joka haluaa muuttaa selkeästi niin kuin rakentamisen alaa. Ja, ja tässä ehkä, niin kuin miten näen itse eroja, niin katsoin jonkun verran seurasi jo silloin aikaisemmassa elämässä lehtoa, niin Lehto oli, niin kuin mistä nostin hattua, että Lehto uskalsi tehdä eri tavalla ja viedä loppuun. Meidän alalla on vähän semmoinen, että kaikki puhuu modulaarisuudesta tai puhuu uudesta tekemisestä, mutta tota, ja siihen sijoitetaankin. Joskus isot firmat sijoittavat huomattavasti isompiakin summia. Ja olen nähnyt tätä itsekin joskus, kun 2006 vaikka yksi talotehdas pistiin pystyyn ja Siinä oli laskettu, että viisi vuotta ja sitten tämä pääsee pyörimään omillaan. että Sitten tämä, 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 tämä toimii, tämä homma. Mutta tuli finanssikriisi ja uusi toimari. Kaikki alaskirjattiin, 87 miljoonaa muistaakseni. Ja tätä tapahtuu koko ajan. Me sitten me palataan aina siihen normaaliin vanhaan. Ja sen takia tämä ei uusiudu, koska vaikka olisi aina semmoisia pyristyksiä ja yrityksiä, niin sitten kumminkin sinne aina viedään alas. Ja siinä mä näen, että Lehto on rohkea, että tässä selkeästi, ja kun itsekin tulin tänne, niin kysyin vielä, että viedäänkö tämä loppuun saakka. Ja silloin mulle luotti, että joo, näin tehdään. Ja me tiedetään, että kun tehdään uutta, niin siellä tulee kuoppia matkan varana. Se on ihan selkeä. Ala ei ole vielä tottunut siihen, ja silloin, eikä mekään. Ei ole vielä edes ammattitaitoa tarpeeksi, kokemusta. Ja silloin kun tehdään uutta, niin siinä, siinä tota, pitää olla valmis ottamaan vastaan myös ne vastoinkäymiset. Ja kumminkin uskoa siihen, että tämä on se tulevaisuus ja sitä viedään. Ja opetellaan siinä matkan varana. Juuri näin. Että, tämä on rohkea uudistuma. Loistavaa. Ja tota ei voi olla liikaa tai ei voi liikaa korostaa sitä, että jos haluaa tehdä jotakin muutosta, siihen pitää investoida etukenossa paljon ja riittävän pitkään. Ja pitää olla pokeria. Katso se loppuu saa. Kyllä, juuri Ja näin. se ei ole pelkkää rahaa, mitä investoidaan. Siihen joskus jopa niin kuin monet startupit, jotka tekee pienellä rahalla, niin loppupeleissä niistä tulee ne isot, koska ne käyttää vähän rahaa, mutta ne käyttää ennen kaikkea sitä omaa kapasiteettia ja rauhassa tekee sen. Kun sitten taas monet isot firmat ihan muilla aloilla, Laita Auto, autofirma, joka on yritänyt tehdä jotain uutta, tuhat insinööriä laitetaan koppi jo kolmeksi vuodeksi. Saako ne aikaa mitään loppupeleissä? Ei. Just näin. Et tota, et se, se ei aina ole se, että pitäisi investoida isoa rahaa, vaan siihen pitää investoida ennen kaikkea kapasiteettia, aivoista ja aikaa. Tehdä se rauhassa. Et puhutaan modulaarisuudesta, onhan tuolla Jenkeissä joku firma, joka taisi mennä konkurssiin useampi miljardi. Kyllä. Mutta kaikki tietää, että tämä on joka tapauksessa, modulaarisuus esimerkiksi, tehdasvalmistus on se juttu. Mutta sitä, sitä ei pakosta tehdä semmoisella isolla puustirahalla, että nyt nopeasti kahdessa kuukaudessa on jotain valmiiksi, vaan se on, mm. se on opettelemista. Pitää jauhaa, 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 että sieltä löytyy ne konseptit, mitkä niinku on voittavia. Kyllä. Täysin samaa mieltä. Se, se vaatii miten se on, sinnikkyyttä. Kyllä, juuri näin. Se on parempi sanoa. Mainisitkin tässä modulaarisuuden ja uudet teknologiat. Näetkö nämä keskeisinä muutoksen ajureina tai tulevaisuuden teemoina rakennusalalla? Ää, onko ne ehkä jo nykyisyyden teemoja? No, modulaarisuus ja esivalmistus on se varmasti yksi tai yhdet asiat. Nähän voidaan pitää erillään, koska yhä modulaarista voidaan tehdä ilman esivalmistusta. Ja sitä on myös aikaisemmassa elämässä tehty, että se voidaan tehdä myös rakentain kumminkin moduleista. Just näin. Ja, ja sitten se riippuu, minkä kokoisia moduleja ajatellaan, mikä on moduuli. Ää, ne on varmasti ajureita. Ne, jotka pärjää tässä ja tulee niin kun opettelemaan sen, niin mä uskon, että ne on voittajia. ESG on selkeästi asia, joka tulee, vaikka nyt toiskin huono markkinatilanne, niin ESG tulee olemaan se ajuri, joka, tulee, joka meidän kaikkien pitää ottaa huomioon. Sanoisin sitten, myös tuo digitalisaatio ja siinä tekoälyn käyttöotto, niin varmasti tulee olemaan kans, jotka siinäkin voittaa. Ja, mutta nämä liittyy toisiinsa mun mielestä. Jos puhutaan modulaarisuudesta, Esivalmistuksesta, jossa haluat näistä saada irti, niin sun on pakko olla digitaalisella edellä. Ja, ja silloin kun sä näitä käytät jo, niin sitten tekoälyn käyttö tulee olemaan helpompaa. Muistan aikaisemmaskin elämässä, kun, kun mietittiin, että miten me tehdään roboteilla esimerkiksi runkoja kokeiltiin Saksassa, niin huomattiin, että perussuunnitelmathan ei ole lähellekään niin tarkkoja kuin roboteille pitäisi olla mm. ennen kuin tekoälyä käytetään. Mutta jos nyt ajatellaan robotteja, että ne, niin kuin, niille pitää olla tosi tiukat suunnitelmat, niin tässä on steppejä, mitä meidän täytyy vielä ottaa, ja nämä kaikki kulkee yhtä matkaa. Että ei voi ottaa vain yhtä osaa ja luulla, että sä optimoitua sen hyvän käyttöön, jos et sä käytä digitalisaatiota esimerkiksi, jos mä puhun modulaarisuudesta, niin ne liikkuu keskenään. Näin mä näen ainakin No kyllä, ja <coughs> tulee tässä mieleen, että eikö tuo myös haasta nykyisiä olemassa olevia liiketoimintamalleja rakennusalalla, ei voida, jos halutaan kokonaisuutta viedä eteenpäin, ja siihen tarvitaan kaikki onnistuneet niin kuin eri osa-alueet niin, ja paljon erilaista osaamista. Eikö se vaadi myös koko siltä liiketoiminta-ajattelulta ja mallilta jotakin? kyllä. ehdottomasti. Eli kyllähän meidän täytyy murtaa tässä. Ja se, se on vaikeaa, minkä takia tämä onkin hidasta. Koska jos me haluamme tehdä jotain, miten me saadaan koko niin kuin meidän aliurakaketju, hankinnat ja muut toimimaan sama malliin, se on vaikeaa. Mutta sitten tulee myös koulutus ylipäänsä, kun nyt puhutaan vaikka startupeista, niin joku startupe keskittyy hyvin pieneen nuanssiin mm. t tätä osaa. Joskus puhuttiinkin tässä niin kuin Suomen ympäristössä, että okei, miten me saataisiin nämä kaikkia toimia, että me kokeiltaisiin nämä ka kaikkia sillä, että ne yhtenä hyvänä kokonaisuutena muutaman projektiin. Koska aina kun puhuu, no monet myy tai jotain tiettyä osaa, tällä pystyy tehdä 30 prosentin parannus, tällä pystyy tehdä 40 prosentin parannus. Mä ajattelin, että no hei, jos se no kaikki yhteen, niin tuohon tarkoittaa, että meidän ei tarvitse maksaa enää mistä mitään, ei vaan eihän se, voi pitää paikkaansa edes. Ja koko, ja koko pointti on, että, niin kun, että, meidän pitäisikin hakea näitä, hakea alustoja, missä me pystytään kokeilemaan näitä kaikkia yhdessä. Mutta tota, se tarkoittaa myös koulutusta. Meillä ei tällä hetkellä ole sellaisia ihmisiä, jotka löytyy niin suoraan markkinasta, jotka pystyy sanoa, ja yhdistämään sekä modulaarisuutta, tehdasvalmistusta, esimerkiksi digitalisaatio, että okei, ihan puhutaan vaikka VDC-malleista, niin se, sekin että mitä sillä tarkoitetaan. Juuri näin. Niin äh, tämä tulee vaatimaan, mutta sen takiahan tämä on mielenkiintoista. Kyllä. Me ollaan ja muroksi edessä. Nimenomaan, ja helppo kyllä myöntää myös tuo, että aika monilla firmoilla, oli ne sitten startuppeja tai isompia firmoja, niin ne kärsivät vähän niin kuin tämmöistä Vasara syndroomasta niin kuin yhtiökumppani niin Sami, Sami ne käyttää, että että jos sulla on, sun ainoa työkalu on vasara, niin sä näet pelkkiä nauloja. Kyllä, niin, juuri. Kyllä niin se on sama juttu, että jos sulla on joku appi, mm. joku teknologia, joku liiketoimintamalli, niin sä kattelet, että mihinkähän saumaan toi mun vehikkeli mahtuu. Juuri näin, kun pitäisi miettiä kokonaisuutta ihan eri tavalla. Nimenomaan. <laughs> niin, tää on. Nyt huomataan omassa firmassa kanssa, kun me tehdään vaikka betonikerrostaloja verrattuna puukerrostaloihin. Ja puukerrostaloissa valmistusaste tehtaalla on paljon korkeampi, mutta sen huomaa, että kun tulee, ruvetaan miettimään työmaata, niin helposti ihmiset lähtee suunnittelemaan työmaata, kuin se olisi edelleen paikalla valmistettu betonikerrostalo. Organisointi, kaikki, sen, hei mitä te tälle? Eihän, tä, eihän tätä tarvita tällä tavalla tehdä. Jos puhutaan puukerrostalosta, niin siellä on kyllä niin maatyötä perustukset, se on yksi vaihe, sen jälkeen tulee elementtien, eli tilaelementtien asennukset, sitten on viimeistelytyöt ja sitten on taas vaan pihatyöt. Eli viiteen. Mutta kun kaikki haluaa laskea sen vaikka peruslitteroilla, niin se menee ihan sekaisin. Mm. <laughs> et, näin. Et se niinku ohjaa väärään suuntaan. Ja nyt olen niinku huomannut, että ei, ei yhtään. Ja eri miehet kannattaa hoitaa tätä kuin taas betoni. Just vaikka me tehdään betoneitakin moduleista hyvin pitkälle, niin se on kumminkin vielä erilaista. Enemmän paikalla tehtyä ja perinteistä, kuin sitten tämä puukerrosta, joka on niinku sitten sitä uutta. Se on käytännössä eri käyttöjärjestelmä. Ihan täysin eri. Täysi, täysi eri. Mutta siinä huomaa, että siitä, siitä, siitä on vaikea mennä sillä aaltopituudella, ellei se keskity täysin siihen. Ja, niin kun, ja, silloin ei voi olla niin, että sä teet samaa kumpaakin, saa, niin kun, tai toista vaikka vasemmalla kerralla, toista oikealla kerralla, kun sitten ei vaan aivot toimi enää sillä oikealla aaltopituudella. Kyllä. Miten sä näet tänne, että kun tuossa on kysymys arvoketjun muutoksesta, jopa lähtien sieltä koulutuksesta, kaikesta tästä, niin miten riittää rahkeet ja, ja rahat ja kärsivällisyys siihen, että tuommoinen muutos ajetaan läpi, Voiko siinä mennä askel kerrallaan vai pitääkö ottaa paljon semmoisia hyppyjä tuntemattomaan, että ei tiedetä minne ländetään, mutta visio on kirkas? Tuo on tosi hyvä kysymys. Aina turvallisempihan sanoa, että otetaan helppoja steppejä. Kyllä. Mutta, mutta sehän on se ongelma, niin kuin sä sanoit itsekin, että jos ottaa niitä helppoja steppejä, kun silloin sen yhden pienen stepin laittaa vain sinne vanhaan prosessiin. Ja niin kuin osaksi, ja, niin silloinhan sitten ei luultavasti tuesta sitä kokonaisuutta, mitä halutaan muodostaa, että, että kumpaakin täytyy tehdä. Että organisaation kanssa se on helpompi, ja kun puhutaan kuitenkin firman, firman niin kuin, uh, riskitasapainosta, niin se on helpompi ottaa pieniä Mutta se, joskus se vaatii myös isompia pu niin kuin puskuja, että nyt me muutetaan täysin. Ja ennen kaikkea tässä puukerrostaloissa, niin siinä on just tämmöinen ollut meillä esimerkiksi menellä, että että se ajatustapa täytyy muuttaa täysin. Että me saadaan kaikki hyödyt siitä, mitä ollaan arvoketjussa muutettu. Juuri näin. Ja totta kai sitten isoja on aina tämmöiset, jos investoidaan tehtaaseen ja näin edespäin, niin kyllähän siinä se on iso hyppy. Totta kai niitä voi tehdä riskittömämmin aloittain vaikka sopimusvalmistamisesta ja sitten mennä oman tuotantoon mm -hmm. ja näin edespäin. Et siinä on kyllä mahdollisuuksia tehdä eri steppejä. Joo. Kuinka paljon markkinan koko vaikuttaa tuohon? Tai oikeastaan kysymys toisinpäin, Vaikuttaako se, että me operoidaan Suomessa niin tuohon no, asiaan? Siis toikin hyvä kysymys. Se, to, totta kai Suomi on pieni markkina. Itse se, jos, jos puhutaan tehdasvalmistuksesta ja modulaarisuudesta, niin sehän on vain voi olla koemarkkina. Tämä on ihan pieni markkina. Jos tuossa on naapurissa yksi kaupunki, Pietari, missä aloitetaan, niin no nyt ei enää sillä tavalla, mutta aikaisemmin me 100 000 asuntoa vuodessa, mm. niin so, tämä on pieni markkina oikeasti. Ja sitä pitäisi ajatella niin, että jotain täällä kehittää jotain hyvää, niin sitä, se kehitetään täällä, ei viedä muualle. Ja toisaalta sitten taas nämä kustannustasot, mitä täällä koetaan, että ne on kilpailukykyisiä, me ei sillä pärjätä vielä ulkomailla kuitenkaan. Et siinä pitää olla ajatus joka tapauksessa, että pitää olla niin todella kilpailukykyistä, että sillä voidaan lähteä jonnekin muualle. Toki materiaalihin, että jos jos meet muualle, niin materiaalihin, että muut on esimerkiksi Saksan markkina, Venäjän markkina, ja jo automaattisesti halvemmat. että siinä tulee tietty niin kuin etu, kun meet muille markkinoille, mutta sitten mutta se idea, se konsepti, se voi kehittää täällä, mutta se ei ole vielä tarpeeksi kilpailukykyinen muille markkinoille, jos, se, jos lähtisi täältä suoraan viemään. Juuri näin. T Tästä itse asiassa puhuu hyvin, mikä on myös hyvä, rohkaiseva, onnistunut esimerkki, Peikko Group, joka on onnistunut levittäytymään lähes joka maailman kolkkaan. Topipaana sen kanssa ollaan myös tehty podcasti. Joo. Su Suositus muuten tässä kohtaa siihen, siihenkin. Uh, no miten sitten tulevaisuudesta? Niin miten näet, todella paljon puhutaan puurakentamisesta tällä hetkellä, ja sitä tehdäänkin, ja se kasvaa. Mitä uskot, mihin suuntaan ollaan puurakentamisessa nimenomaan menossa? Se so, on nyt ollaan, niinku, ollaan jonkunlaisessa vähän murroksessa, tai jopa ehkä tota, semmoisessa sekavassa tilanteessa, koska siellä on nyt ollut kaupungit, ja viranomaista on vaatinut hirveästi puukerrostaloja. Meidän ala ei ole pystynyt siihen vastaamaan. Muistan kun aikaisemmassa elämässä mullekin soiteltiin koko ajan, että no miten, pystytäänkö? Mä sanoin suoraan silloin, että ei oltu valmiita vielä. Nyt mä tiedän että tässä firmassa, että me ollaan valmiita. Mutta tota, meillä on edellytykset siihen. Mutta Suomessa osalletaan noin mitä, kolme prosenttia puulla asuntoja verrattuna betonin 97 prosenttia, ja Ruotsissa on kuitenkin ollaan 20 prosentissa. Niin ollaan me hirveällä takamatkalla. Ajatellaan, että me ollaan, niin meidän pitäisi olla se puun edelläkävijä. Me, niin kun, niin, tämä on vähän nöyryttävää tai noloa jo, tämä tilanne. Kyllä, meidän pitäisi viedä sitä eteenpäin. Mutta siinä on haasteita. Et meidän, meidän suurimmat haasteet on siinä, että meidän ö, yhteistyö vielä se, koko ar tässä kaavoituksessa, rakennuslupaprosesseissa, niin ei toimi sillä tavalla kuin sen pitäisi toimia. Et nyt jos tuossa on useampi puu, puufirmahan on mennyt, niin kuin alas. Kyllä. Ja johtuen siitä, että niitä, niitä pakotetaan tekemään lähinnä betoni, ja puusta. Ei, ei, ei se niin voi toimia. Mm. Jos puhutaan puusta, niin sitten sille pitää tehdä puun ehdoilla eikä betonikaavoilla. Tämä tarkoittaa, että meidän täytyy tehdä paljon parempaa yhteistyötä viranomaisten poliitikojen kanssa siitä, että hei, mitä se vaatii. Jos sitä kerran edellytetään ja huudetaan, että tarvitaan, niin kyllähän sitten pitäisi kuulla myös, että okei, mitä se tarkoittaa, että puusta tehdään. Meillä on, ajatellen kumminkin Suomi ja Ruotsi, aika samanlaisia maita Minkä takia Suomessa vaaditaan ihan erilaisia määräyksiä kuin Ruotsissa? mä en, mä en ole sitä vielä ymmärtänyt. Kukaan ei ole mulle pystynyt vastaamaan tuossa mitään järkevää. Näitä on niin paljon. Kun kaavoituksessa, rakennusmääräyksistä, rakennuslupaprosessissa vaatimusta on niin korkeat, niin tällä hetkellä puun, puusta rakentaminen on jopa 500 000 euroa kalliimpaa kuin betonista. Kun lähtökohtaisesti puusta esivalmistettuna sen pitäisi olla huomattavasti halvempaa, tässä ei ole mitään järkeä. Ei tämä näin tule toimimaan. Nyt, nyt meidän täytyy ruveta toimimaan paremmin me myös firmana yhdessä viranomaisten poliitikkojen kanssa, sillä me saadaan siihen yhteinen tahtotila, että mitä tästä tehdään sillä, että se on asiakkaalle huippu, yhteiskunnalle huippu, ja sitten se on vielä sillä, että, meillä on, niin kuin, ihmisillä on, että se on saavutettava, että ihmisillä on varaa ostaa sitä. Just näin. Et se, on, se on ehkä se tämän hetken isoin, isoin haaste, että tota, harmituksena katsellut, miten no monella on mennyt noita puuhankkeita. Et on toki sama aika, meillä on hyviä esimerkkejä. Mm -hmm. Meillä on joissakin, missä niin kun, selvästi valveutuneet viranomaiset on ottanut niin kuin yhdessä kehitettystä projektia, on käytetty tehtailla ja katsottu, että mitä näistä tulee, miten monimuotoista saa tehtyä sillä, että se on kumminkin vielä kustannustehokasta asiakkaille, niin silloin se toimii. Mutta sitten näitä ääripäitä on hirveästi. Että tämä vaatii, totta kai kun tämä on uutta, niin tämä vaatii myös sitten viranomaisilta kanssa koulutusta, ettei vaadita. Ja tässä on pahimpia esimerkki on, että suoraan kaavoittaja sanoo, älkää luulkokaa, että näistä tuotetaan puukerrostalainen puu, tässä puukaavassa, vaan te, betonin ehdoilla. Sano kaupungin kaavottaja tähän tyyliin. mä, mä, vastata mitä. Mä se oli jo itse mutta kun hän sanoi mulle tässä, mä vaan siis mitä? Just monesti on, että nyt puutakin sitten päädytään siihen, että puuta vuorataan tiilellä tai rappauksella. Kun eikö se puu kaunista, niin yritetään myös puusta sitä kaunita elementtejä. jotenkin, Tämä ei ole nyt vielä ihan sillä tasolla, kun sen pitäisi olla. On, onko se ongelma tavallaan, kun mä ajattelisin näin, että se siellä niin kuin vielä ministeriön slaideissa se asia on niin kohtalaisen clear, että tässä on tavoite, tavoitetila, prosentuaalinen osuus, kaikista rakentamissa on puuta tuleeko se paikallistasolla ne probleemat vai onko se tämmöinen kansallisen ei, se taso... muu... asia silti? Siis kansallisen tasolla on niissä rakennusmääräyksissä. Siellä on vielä tota liian, liian vaikea. Että niin kun halutaan varmistaa moninkertaisesti, että asiat toimii ja silloin se tulee kallista. On se siis sitten tulipalomääräyksistä tai vastaavia. Että, että, no, sama kuin jos tehdään CLTstä tai niin joka on kaunista pintaa, niin sitten se pakotetaan vuoraamaan vielä kipsilevyllä. Niin onko, eihän siinä ole järkeä, ei mitään järkeä. Äh, eli siellä on osa ja sitten osa on tota taas paikallisella kun puhutaan kaavoituksesta ja rakennuslupavaatimuksista. Yleensä paikallisella tasolla on huomannut, että sielläkin poliitikot kyllä niin kun huutaa ja vaatii, mutta sitten kun mennään sinne niin ihan niihin äh, alan toimijoihin, niin sitten siellä valitettavasti se kääntyy liikaa siihen, että ei saada tehokkuuksia irti. Ja tulee liian kallista. Se okay. ei ole saavutettavana asiakkaan. Tällä hetkellä niin loppupeleissä se niitä kohta tehdään enemmän sijoittajille, kun se on jopa kuluttajalle liian kallista. kuulostaa omituiselta. Mutta tällä hetkellä sijoittajat kumminkin tässä on valmiita maksaa, tai ne saa parempia jildejä puukohteista. Aivan. Koska ESG-rahaa on paljon liikkeelle. Just niin. Ja sitä rahaa saa sitten halemmin, jos se on vaikka puukohde kuin betonikohde. Niin Kyllä. Se auttaa kilpailukyvyn sitten betoniin, mutta... Tuleeko, auttaa... se, tulo, tuleeko tämän muutoksen vipuvoima sitten kuitenkin täältä rahoituspuolelta. Ja... No, si Tällä hetkellä on. siellä on niin kuin suurin veto. Että niin kuin siellä huudetaan puukohteita, joka on hienoa. Ja se luulisi tulevan, koska yleensä nämä niin energiatehokkuus ja muut on hyvin ollut viranomaisten ja poliitikkojen niin ajamaa. Ja se on oikeasti, mehän ollaan Suomessa niin kuin maailman, maailman, ykköstasoa periaatteessa. Niin ainakin aikaisemmin se on, yhdeksän maata joka jotka oli Pohjois-Euroopan maita, niin kun vertailtiin näitä energiamääräyksiä, niin kyllä me oltiin aina niin tiukimpia niissä ja edellä muita. Mutta tässä puussa, niin valitettavasti tässä on nyt meidän opittava. Ja vaikka, miksi se niin eka kopioida Ruotsista mennä ohi vaikka? Mutta kun Ruotsissa se menee jo niin hyvin, niin tätäkin on kuullut, että no joo, se on Ruotsi, älkää tulko näitä tänne puhumaan. En ymmärrä tätä asennetta. <tuh> tota, mutta siis tätä on tullut eteen. Mutta enemmän siellä sinne paikallistason kaavoitukseen ja rakennuslupiin, missä se ei niinkään poliittiselle tasolle. Et se poliittinen tahto selkeästi löytyy, mutta sitä ei aita loppuun saakka, kun, ei, kun, silloin mennään jo aika teknisiin yksityiskohtiin, että miten tästä saadaan järkevää. tämä vaatii aikaa, meillä selkeästi parempaa kommunikointia ja yhteispeliä. Nyt me yritän kaupungeille just sopia niin, että tehdään yhdessä projektitiimi, että missä puhutaan tavoitteista, mitä sen pitäisi olla asiakkaille, mitä hintatasoa, Mi, mitä, mitä, on niin kuin estetiikka ynnä muut, funktionalismi ja, ja näin edespäin. Että niistä löytyy ekana tavoitteita ja sitten ruvetaan löytämään niitä ratkaisuja yhdessä. Se on paljon helpompi silloin ja näistä oli, on ollut myös kokemuksia, missä on päästy tosi hyviin tasoihin niin kuin kaikissa näissä näkökulmissa, niin kun tehdään yhdessä. Ja silloin, silloin poistuu se vastakkainasettelu, asettuna, että, että, tässä ollaan vaan, että noin nyt haluaa vaan tota ja, ja, ja näin edespäin. semmoinen syyttely, mikä on ihan, ihan turhaa. Juuri näin. Haetaan parempaa ymmärrystä ja luottamusta. Se olisi tärkeää. Just näin. No kustannustehokkuus on kuitenkin niin kuin aina nousee puheisiin, että okei, okay, meillä on monia eri arvoja rakennusprojektille tai, mm -hmm. tai valmille rakennukselle, mutta miten nämä uudet asiat, kuten modulaarisuus, teknologiat, puurakentaminen, miltä ne näyttää kustannustehokkuuden näkökulmasta? No tehdasvalmistus totta kai vaatii tiettyjä volyymiä ja toistoa, että siitä tulee kustannustehokkuus, Se on selvä, mutta sitten jos Esivalmistusta, tehdasvalmistusta, modulaarisuutta, niin aina hukat vähenee, ja siinä haetaan toistoa, jolloin se on pakostakin ihan vaan logian kautta, niin sitä tulee sekä laadukkaampaa että tehokkaampaa, eli kustannustehokkaampaa. Niin sehän se lähtökohta on, eihän sitä muuten kannattaisi tehdä, jos ei noita. Sitten se on no, se, että ne. miten ne saavutetaan, ja se on sitten vaan tekemisestäkin. Miten, miten sä näet sen, että nyt eletään erittäin poikkeuksellista aikaa? Miten sen ajan yli pystyy katsomaan ja pitämään tietyllä tavalla isossa kuvassa katseen pallossa? Toto, nyt ollaan ihan ytimessä. <lopitulua> Tämä markkinahan on tosi sekaisin nyt, me ei tiedä kuinka kauan tulee kestämään, mutta niin kuin on sitten ESG-asia, ympäristöasiat ja energiatehokkuus, tai sitten modulaarisuus, missä tehdään myös energiatehokkaampaa, ympäristöystävällisempää sekä kustannustehokkaampaa, niin niin kun, totta kai kaikilla firmoilla tulee varmasti olla jonkinlaista operatiivista taistelua seuraavat pari vuotta. Mutta me ei voida, eihän meillä ole varaa koko niin maanpallon unohtaa varsinkaan ympäristöasioita. Ne on pakko viedä eteenpäin. Ei saa olla nyt tekosyy, että nyt kun nyt tota, ollaan niin tiukassa kurimuksessa luultavasti, niin nyt unohdetaanpa nämä asiat ja antaa taas niin kun, me, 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 mennä ihan miten vaan. Niin kun, eihän se näin voi mennä. Et meidän on pakko keskittyä niihin nyt. Se, se tulee olemaan tasapainottelua, kyllä varmasti sen, sen ymmärrän ihan, että koska resursseista on. Meidän täytyy keskittyä tiettyihin asioihin ja pitää kummin kaikki firmat pystyssä. Mutta tota, edelleenkin usko, tuolla on edelleenkin ESG-rahaa ja muuta on liikkeellä niin paljon, että ne, jotka pystyvät siihen keskittymään, niin tulee myös voittamaan. Ja kun markkina helpottuu, ne, jotka on aina valmiita siihen seuraavaan aaltoon, niin voittaa eniten. Uurneen. Ja siihen pitää valmistautua jo. Ja silloin se on, se on myös modulaarisuus, esivalmistus, ESG. Mutta tasapainottelu, se ei ole mitään helppoa vastaus, että joo näin, näinhän se tapahtuu. Että kyllä siinä joutuu tehdä jonkunlaisia kompromisseja luultavasti vasta, myös. Juuri näin. No heitä vielä semmoinen, saa olla, saa olla visionäärinenkin näkemys siitä, että mikä, mikä lehdosta parhaimmillaan voi tulla, vaikka 5-10 vuoden aikatahtäinen. Lehto haluaa, ja ehkä koko alan pitäisi haluta ja pystyä toimittamaan niin, että tulevaisuudessa me toimitetaan sekä yhteiskunnallisen ekologisempaa, asiakkaalle ekologisempaa, asiakkaalle edullisempaa, että ihmisillä on oikeasti varaa ostaa meidän tuotteita asua ilman, että siihen menee 60 prosenttia kotitalouden tuloista. Ihmisillä pitää olla varaa tehdä muutakin kuin pelkästään käyttää asuntoon omat tulonsa. Ja samaan aikaan tämän bisneksen pitää olla kannattavaa. Eli kaikille tämän pitäisi olla viimeinen. Kaikille kolmelle osapuolelle, yhteiskunnalle, asiakkaalle ja alan toimijoille. Sitä me halutaan lehtona olla ja se me tullaan tekemään tulevaisuudessa. Edullisempaa, ekologisemmin ja samaan aikaan kannattavasti. Lämpimät kiitokset tästä erinomaisesta keskustelusta.